Nousee sieltä mäkeä ylös, tulee todella vauhdikkaasti. Jarruvalot välähtää tuossa kakkospisteen kohdalla, sitten lasketaan tuon Sikanin kohtaan. Siihen pystyy kyllä aika lailla keventämättä nämä menemään. Pieni kevennys ja pyörät vaan oikeaan suuntaan siinä saman puolen minuutin välein lähdetään. Mäkeä lähtee sieltä Nokian urheiluautolla BMW 3-litrainen ajokki. Andai Viero on pois, numero 62 Jari Pöysti on pois ja numero 90 Kimmo Viero on pois. Kun siellä nyt sitten painetaan menemään koko ajan, eli tässä nyt voi semmoista kiintopistettäkin vaikka vähän ottaa, että tuon numeron 3, eli Veinikämpin kädessä, kun Melkisen Jorma tulee päästöstä ennen Matti Pietikäinen Lapinlahden autoilijoille tuolla Skoda Kupeella. Lapinlahdellahan ajetaan osakilpailu, ajetaan 5.–6.8. siellä Lapinlahden aivan keskustassa lasketaan. Ja myöskin Sammetta tulla siellä neljäntenä, kun siellä sitten neliveto vehkeet laulavat. Santin Matti tulee todella vauhdikkaasti tuo todella pitkän linjan autourheilija sprintissä ja muissakin lajeissa, mutta etupäässä sprintissä. Kuopion taustajoukkona eteenpäin ja tulee hyvin suoritukseensa ja kyllähän tuo historic-luokan kalusto, se on nättiä kalustoa, kyllä tuo Välikoppa Escort esimerkiksi, niin todella mielenkiintoisen näköinen ajokki, tuollainen synninpunainen vehje painaa siellä menemään noita historic-luokan autoja, monenmoisia siirtyy vakiotonni 600-sissa ykköseksi siellä 2.22.37 Marko Pessi, Tähtämi Mäkinen ja kolmantena 2.25.53. Muistakaa tosiaan tuo nesteytys, eli riittävästi juomaa, kun Kaan painaa siellä menemään numero 24 Juha-Pekka Kaan Lakeuden urheiluautolla Toppel Corsa GSI on hänen ajokkinsa on historic-luokan ajokki ja yli 600 ja sitten meinaa Kaide tulla vastaan siinä pikkusen sekunnin sadasosta. 2.7.2017 tuo ajokkihan on kerran palannut, se on rakennettu uuteen uskoon, sillä on muistini mukaan tuolla samalla kalustolla Pirkka kiertänyt myöskin tuon Arctic Lapland rallin, eli Tutturi-rallin, ja se on näitä FIA-passitettuja ajokkia. Auto Futura Ilvonen Oy rakennuspalvelu Marko Suikkonen AD-auto Mäenpää Manalan Paja, kun tarvitset aitoa seppää eri hinausrallisilla. Aloinen 2.46.52, kun siellä siellä sitten siirrytäänkin tuonne leidien puolelle, eli luokka 26, tuo ralliautoluokka niin sanotusti, F-läiset Ina Kämppi, Mäntyharjun moottorikerro BMW3. Tuolla Tammisaaressa, Tammisaari 1, Tammisaari 2 sarjahan alkoi. Tammisaaresta nyt ollaan täällä. On lady, joka tekee videoracingille nuo haastattelut. Menee kyllä todella vauhdikkaasti, mutta menee sitten sieltä Pöykkinen Rock and Roll Oy Neste Häijään Kalle Numme siellä Aftosantin ja fotografi myöskin taustajoukkoina, kun Kopalaisen jälkeen Mauri Hietamäki Venämäen urheiluautolla toivottavasti Tallet kuljettaja ja kuljettaja vauhdikkaasti siellä lasketaan tuosta puhuva Sierra tuolla Kortesniemellä Hokkajoen kaverilla siellä ajokkina ja aikoja näistä vähän järeämmistä luokista, kun sieltä nyt sitten joukkoina, kun siellä painetaan sitten menemään. Koivuranta siellä taitaa olla menossa itse asiassa Jukka Koivuranta Ylä-Kemijoen urheiluautoille, ettei mitään tekemistä tuon äskeisen mainoksen kerran. Marko Pekkola kakkona videoiden kolmantesta. Kyllähän Skoda lähtee todella ja ei maaliin. Ja se on sitten
paalin siirto edessä. Seuraavaksi paali pyörähtää tuohon ajoneuvolle, siinä pikkusen haukkaa liikaa autioja ja paalia ei saa siirtää meidän hoitoa hänen ajokkinsa Houtinkoskella liikkuu varsin häkäisesti. Tuo ajokkis on litrainen turboahdettu kone tuossa Toyota Jariksessa, eli sieltä kyllä paukkuja löytyy varmasti vaikka toisille jakaa ja erittäin näppärä. 34 Sami Huhtala kakkosena. 4 Järvi seudun urheiluautolla tietysti, eli Kymmeniläinen Mitsubishi Lancer Evo 4 vielä kaveriautokorjaamo J. Poke voittajaan ja Alkosken urheiluautolla Mitsu Lancer Evo 6. Alkosken autoja Reina Saveros ja Edi Söydys minulla tässä. Paranemaan. No, se nähdään sitten, kun saadaan kymmenkunta aikaa. Eri Kallio. Voi kamala paikka, eli